Kyllä on tullut lunta. Joo, aamu aloitetaankin lumitöillä. Tästä lämmittää tuota uuniakin. Oho. No niin. Tuokin on ihan sama kuin hyvin ottaa tuolta tämän reunan, kun nehän pukkaa tuolta tien päästä asti paskat tää. No joo. Nyt on lumitet tehty. Kyllähän siinä meni aika. No siinä ei kauan mennyt. No taas kaikki saatana täynnä lunta. Varsinkin tuo postilaatikko. Just mahtu tänne. Aika sopii. Joo, piti samalla tuossa ottaa serkkupoika kyytiin ja käydä nakkaan tuohon Masterbox Studiolle. Tekemässä taas biisiä, niin samalla matkallahan tuo meni. Joo, käydäänpä korjailee vähän aikaa skootteria ja sitten pitäis käydä kotona vähän tekee pihvelöisiä ja syömässä. Niin. No, katsotaan minkä verran aikaa nää ehtii. TKC. Joo, kyllä tässäkin saa ensin tehdä vähän lumitöitä, ettei tarvitse kenenkään maanantaina ruveta näitä putsailemaan niitä oviedustoja. Kyllähän tässä käy aura, mutta ei sekään saa ihan näitä kaikkia täältä. Rupeaa olla jo pikkusen märkä. Painavaa tuo lumi. Niin siis tämä lähtee käyntiin ja kaikkia. Tuolla on reikä. Joo, Sammu. Koska se tuo pakoputki vaikuttaa. Tää on kyllä niin saatana läjääsä ja kaikkia. Voisiko toimia? Tämä on tuosta alkuperäistä kaasarista. Mutta tässä on tämmösiä lovia ja kaikkea. Voiko tämä itsessään vaihtaa vaan? Mutta mä nyt otin tuosta toisesta resusta kaasarista tuosta tämän kumiin. On vähän erilainen, mutta voisiko se toimia? Tuolla on reikä. Reikä tuolla kalavossa. En tiedä, mä laittoin sen nyt tuonne ja voidaan me kokeilla tuota, mutta en mä muista. Tuolla on letkun paikka, tuolla on letkun paikka, tuolla on letkun paikka. Miten nämä meni nämä sensoriletkut sun muut? No, katot. Saataiskohan me tämä korjattua? Mä kyllä tiedä mitä väliä tällä on. Eihän tuo ollut toiminnassa. Oisa mulla nuo johot tuossa. Johot tuossa tää. No me kokeile, jos me saadaan noita näkyville tuolta. Kolvataan kiinni. Voihan se ottaa johon aina irti. No siinä se on. Se on semmonen. En tiedä, pitäisikö mun katkaista tuosta ja koittaa näitä oikua näitä. Tuosta poikki. Näitä hitsata uusiksi. Tuoltakin näkyy valoa läpi tuolta putkesta. Joo. En tiedä. Täällähän on tämä on joku rajoitinjohto. Tää näyttäisi niinkö tämä olisi vähän kärsinyt täältä. Ja täällä kans. Tuoltahan näkyy jo johot. Pitäisiköhän se tuo tehdä uusi pää tuo? Tämähän on se sytytyssysteemi. Elikkä tuossa on nyt sytytys, se on niinku F:n kohdalla. Voisiko se olla tämäkin jotenkin?
Tää vissiin vois vähän siirtääkin. Mikä tuolla? Paska. Tää putke saa jotain irti tää. Helvetti. Mitähän tuolla? Ei sinne näe. Joo, täällähän oli poikki tämmönen putkenpätkä tuolla sisällä. Tää oli tässä. Joo, saapa nää. Mitä tästä tuli? Niinkö tämä ihan vitu? Saapa nää. Melkoinen väli jäi tuohon. Se oli vähän tuolla, mutta tuleeko tuo kulma edes ohi? Jos vaan ois kaikki kiinni. No tuo putki nyt meni pikkusen vinnoon, mutta täällä on tämä vanha kaasari. Kaikki nämä, mä en vaan muista mihin nämä tulee kiinni. Mutta johot on. Mä en usko, että tää toimii, mutta voidaan sitä kokeilla. Laitetaan vielä tämä johonkin. Ei se tällä ihan kaasupohjaa. No, nyt on taas tuo normikaasari. Ja tämähän nyt ei mene mihinkään, eikä nämä. Mutta ne on silti kiinni täällä. Pitää kokeilla uudelleen. Alkaninko joku rajoittaa sitä? Mutta nyt tuntuu, että se poksu alkaa putkea niin pahasti. Ei taas pysty sanomaan. Se ei varmaan kuleeko 10, 2 tai 3, mutta liian vähän. Pitääkö mun vielä katsoa tuo ajoitus? Mutta nyt mun pitää lähteä syömään jo väliin. Kello rupeaa olleen 5, 4:30. No niin, nythän ne kävi auralla. On puhtaat oheitusta. Joo, nyt pitää tuo oma auto kaivaa tuolta lumesta. Lähteä välillä käymään kotona paistelemaan pihiin. Sitten tulee vähän pottuja ja siitä vähän piiviä ja vielä joku kastike. Vähän nyt piiviä, vähän sokeroituja sipuleita. Perunoita, juustolihaa, kastike, makiat, sipulit ja lihaa ja salaattia. Satana mä sanoin, että jos ei lautanen näytä tältä, sitten kun on syönyt, niin perkkeeli. Kellokin on vittu 6 jo melkein. Joo. No, lähdetään vielä vähäksi aikaa hinkkaa sitä mopua. En tiedä, ajoituksen voisi katsoa ja venttiilit ja vähän se naputtaa. Joo niin siis me vaihtaa samalla tässä öljytä. En tiedä mikä vittu. Nyt on tee kohillaan. Nuokin on. Nuokin on kohillaan. Voisiko se olla yhden hampaan? Voi se olla yhden hampaan väärä. Niin, eli ketju kiristin pois.
Sitten voidaan ottaa nuo 10 millin mutterit tuosta ja nostaa ja käyttää nokkaa vähän pois ja ketjua pyöräyttää 1 kerta. Tai siis nokkaa pyöräyttää 1 kerta. Just tuossa huomasin, että eihän mä tähän oo vaihtanut muuten edes öljyä, kun se on vaan lisätty. Täällä on tämmöset vermeet. En tiedä, nyt siellä on uudet öljyt, pykälä hypätty, säyttöventtiilit taas. Nuo on nyt pois taas. Ei helvetti. Mä en enää oikeastaan tiedä mitä tälle voi tehdä. No sitten voidaan vielä kaasari kattua. Vaihtaa suutin. Paukkuu putkeen ja röpöttää. Kaasari on nyt ainut. Tässä oli tämä puolikas 76. Koska meidän kokkila sitten pienemmällä vaan. Taas kerran. Tää on tuo. Onko tuli 74? Laitaanko 72? Tää kyllä voi olla tässä tulupa hatusakin ongelma. Tai tässä johos. Mä just laittoin elektroniikkas putsaspreitä. Tai voihan se olla tietenkin tässäkin. Mutta kyllä sen pitäisi saada. Mä en tiedä maadottaako tämä tätä kautta. Tässä saa kyllä maitakin. Ei auttanut lisää maa tänne. Tuo on kans rajoitin. Jos tuo ottaa pois, se ei kule. Mutta jos mä otan tämän pois, niin vähän aikaa nostaa kierrokset täysille. Se saa liikaa ilmaa, kun otti tuon kopaan pois. En nyt tiedä, miten tuo aiemmin toimi tuolla kaasarilla ja kaikilla. Mutta joku mennä Kymkon tuo CDI voisi laittaa tuohon, mutta pitäisi johtoja vaihella ja tämmöstä. Koska siinä on ollut tuo suutin kaasari, sähkökaasari. Mutta miten se toimi aiemmin? Onko se mennyt tuo CDI rikki sitten ja tuohon tulee niin helvetisti piuhoja, että puolilla kai varmaan tee mitään. Pitääkö mun ruveta tuo CDI ruveta hinkkaamaan vai vaihtaa koko sähköt tähän vehkeeseen? Nyt on perseestä. Niin ja jos ei joku ole kattonut aikaisempia videoita, niin kaikki polttoainehanat, letkut, suodattimet, kaikki on uutta. Saa uudet kalavot. Kaikki. Ei voi enää ymmärtää, miten se on voinut toimia, jos se ei nyt voi toimia. Vai onko tämä on kans uusi, tämä rajoitussysteemi vehe, mutta saman tekeekö se vanhakin. Toki maksaa 40. Pitääkö mun vaan hommata tämmönen? Tämäkin on 80 vehe, niin ei kyllä tee mieli hommata. Helvetti, sama ostaa toinen skootteri. Joo, kyllä mä luovutan. Kello on 7:15. Riittää tältä päivää. Tää koittaa varmaan googletella ja katella ja... vittu. No, nyt kotiin. En ymmärrä, miten noin paskoja vehkeitä tehdään nykyään, saatana. Täynnä kaikkia sähköjä ja vitu antureita ja ilmasto pelastuu taas vittu. Herran jumala. Ois vaan pitänyt ostaa se suska silloin, vaikka oiskin maksanut enemmän. Ei ois tuo talli täynnä romua. Tuolla on yksi soliferi, no sekin vittu kansiongelma maksaa ihan vituusti. Tai laittaa myyntiin kaikki osina tai en tiedä. Se rieju pitäisi sieltä laittaa kassaan. No, joo. Vois tää vielä huomenna katsoa skootteria ja
Vaihdetaan tuohon emännän autoon öljyt. Mutta en tiedä mitä teen sen kanssa. No, katsotaan huomenna.